Dearest friends, welcome into our full moon broadcast. Rakkaat ystävät, sydämellisesti tervetuloa meidän täyden kuun mietiskelyyn. We will listen this bolero to the end. Kuuntelemme tämän musiikkiosuuden loppuun. The very first human incarnation was always taken in the sign of Cancer. Ensimmäinen ihmisinkarnaatio otettiin aina ravussa.
Again, welcome, dearest friends, into our broadcast. Jälleen kerran tervetuloa, rakkaat ystävät, meidän lähetykseemme. We are going to talk about continuing talking about cancer. Jatkamme ravusta puhumista. Hopefully you were able to be yesterday night, the night what was here in the pre-full moon meditation, where you were going very in detailed and looking into the different aspects of cancer. Toivottavasti teillä oli mahdollista eilen olla mukana tuossa täyttä kuuta edeltävässä valmistelevassa mietiskelyssä, jossa kävitte sitten tarkemmin läpi rapua. This broadcast is going to be very different than earlier times. Tämä tulee olemaan hyvin erilainen aikaisempiin verrattuna. We try to get something which is very abstract. Pyrimme saavuttamaan jotakin sellaista, mikä on hyvin abstraktia. Meaning that we are talking about the cross upon which the cancer is one arm. Me puhumme rististä, jossa rapu on yksi sen sakaroista. And this cross is of course the cardinal cross. Ja tämä risti on tietysti kardinaaliristi. Also we try to look into that cardinal cross, trying to align with the energies. And DK says that it is impossible for the average humanity and even the initiate of the two first degrees. So for us it is like beyond of the practical understanding, but we can always align and try to get some little ripples about that, what it could be meaning. Ja vaikka DK sanoi, että tätä ei voi ymmärtää edes ensimmäisen ja toisen asteen vihityt, vaan korkeammat vihityt, ja silloinkin vain saada pientä kuvaa, niin siitä huolimatta me virittäydymme tuohon kardinaaliristiin. These rays which are pouring through cancer are the seventh ray, which is the manifesting ray, and that relates us to the arm which cancer rules in this cross. Ja tuo manifestaatio, mikä liittyy seitsemännen säteen kulkemisen ravun kautta, on erityisesti juuri tuolla ravun sakaralla tässä ristissä. And the other ray is the third ray. Ja toinen on kolmas säde. We have here the cliff of cancer. Tässä näemme ravun symbolin. And you can see that it is, there are like two arcs. Näette kaksi kaarta, which are symbolizing the moon, joka symboloi kuuta, or the crescent moons, taikka kuun sakaroita. And then we have the circles, ja sitten näemme nuo ympyrät. It has one way of looking, the other moving like the Pisces is the same way. The other one is moving to different direction than the other one. So there is in the cancer very big change when the initiations are moving further. The cancer is moving into the higher realm, but in the beginning cancer is really stuck in the matter. Kun vihkimykset kulkevat eteenpäin, niin tuo rapu muuntuu hyvin paljon. Ensin se on kiinni materiassa. And still it is
inside the shell. If you would think about the shell which is opening, you see that there are these both shells in this symbol, and that is symbolizing how the pearl can be during the many incarnations. The pearl is smoothened and it is shaped, and that's why when you think about the moon, which is the one of the ruler of Cancer, is you can find, or we can find, volcan behind the moon. Kuu on tuo hallitsija ravussa, ja voitte ajatella näitä kahta pyörylää ikään kuin helminä, jotka hioutuu tuolla ravun sisällä monien inkarnaatioiden aikana, ja kuu peittää ensimmäisessä asteessa vulkaanin, joka saa uutta muotoa aikaan. When we think about the Cancer, it is related to the form side of life, and that's why we have here this shaping idea. Ja tuossa me näemme tuon muotouttavan idean. So the crescent moons, decreasing and increasing moons, me näemme nuo kuun sakarat täyttyvät ja vähenevät, and then the pearls or the spirit which is hidden inside the shell. Ja nuo helmet, jotka ovat piilotettuna tuolla ravun sisällä. So, and I think that we already have been contemplating upon the keywords. Luulen, että olemme jo ajatelleet näitä avainasioita, avainsanoja. I build the lighted house and therein dwell. Minä rakennan valotalon ja siellä elän. But this is about how our consciousness is increasing, mutta tuo liittyy meidän tietoisuuden kasvamiseen. And to this very strong idea of purposefully building the inner life within us, or the inner form within us. Ja tuo liittyy siihen hyvin voimalliseen sisäisen elämän kasvamiseen itsessämme. So let us contemplate just a little bit upon this whole idea. I built the lighted house and therein dwell. Pohdiskelemme juuri noita avainsanoja. Rakennan valotalon ja siellä asun. And of course this building is related to our building of the causal body, ja tietysti tuo liittyy meidän kausaalikehomme rakentamiseen. And let us try to somehow really sense that us, our higher self, the soul, how we are dwelling in that lighted house in egoic lotus. Pyrkikäämme jollakin tavalla saattamaan siitä otetta, että me olemme tuon sisäisen kodin sisällä sieluina egoissa lootuksessa.
Let us also tune in around the world with our co-workers. Virittäytykäämme nyt ympäri planeetan meidän yhteistyöoppilaidemme kanssa. The soul is related to the triangles. Sielu liittyy kolmioihin. And thus let us also align with our triangle members. Ja virittäydymme myös täten kolmiojäseniimme. And we try to inwardly support consciously and remember that this year is the year of the new group of world servers. Then in Capricorn we are going to celebrate the week of the festival week of the new group of world servers. Muistamme, että tämä vuosi on uuden maailman palvelijoiden ryhmän vuosi. Me juhlistamme Kauriissa tämän ryhmän viikkoa, juhlaviikkoa. We are aware that all around the planet the disciples are working. Olemme tietoisia, kuinka ympäri planeettaa oppilaat työskentelevät. We can relate this way that cancer is related to the mass consciousness, but we can also think about that how we as disciples we are forming a kind of mass consciousness when we look above. Rapu luo massatietoisuuden, mutta me voimme myöskin ajatella oppilaita eräällä lailla massoina, jos katsomme ylhäältä päin. And then it is going to, in relationship to Scorpio, going to go towards the inclusive consciousness of the disciple. Mutta sitten Skorpionin toimiessa niin tietoisuus muuntuu sisään lukevaksi tietoisuudeksi oppilaan taholta. The Cancer relates us to pass. Rapu liittää meidät menneisyyteen. The shadow. To the shadow of the spirit. Me voimme ajatella hengen varjoon. Or the shadow of the soul, taikka sielun varjoon. We were already pointing out that the first human incarnation has been taken in the sign Cancer. Me jo ajattelimme että ensimmäinen inkarnaatio on aina ravussa, which has been recognized down the ages as the doorway into life of those who must know death. Vuosisatojen aikojen alusta asti on tiedostettu, että rappu liittyy oveen heille, joiden täytyy tuntea kuolema.
Contemplate upon that, the doorway into life of those who must know death. Pohdiskele tuota ovea, joka vie elämään heille, joiden täytyy tuntea kuolema. And just as the constellation Capricorn is ever regarded as another door, ja myöskin Kauris, sitä pidetään toisena ovena, and is called esoterically the doorway into life of those who know not death. Se liittyy Kauriiseen ja oveen, joka on Kauriissa, jota sanotaan oveksi elämään heille, jotka eivät tunne kuolemaa. And within your consciousness, try to align with this so-called two signs, which actually are only one sign. Pyri virittäytymään tähän merkkiin, joka ilmenee kahtena, mutta joka on yksi asiassa yksi merkki. The doorway into life of those who must know death. Ovi elämään heille, joiden täytyy tuntea kuolema. And the doorway into life of those who know not death. Ovi elämään heille, jotka eivät tunne kuolemaa. This sign is, as you already know, one of the two gates of the zodiac, because through it souls pass into outer manifestation and to the appropriation of form and subsequent identification with it for many long cycles. Tämä merkki on, kuten tiedätte, toinen kahdesta zodiakin portista, koska sen kautta sielu kulkee ulkoisen manifestaation ja muodon ottamiseen ja myöhempään identifioitumiseen siihen moniksi pitkiksi sykleiksi. Think about your own cycles. How many they might be. Ajattele omia syklejä, kuinka pitkiä ne mahtavat olla.
It is the gate which stands wide open, broad and easy to pass through. Se on portti, joka on auki, leveä ja helppo käydä läpi. And yet it leads unto the place of death. Ja kuitenkin se johtaa kuoleman paikkaan. And to that long imprisonment which precedes the final revolt. Ja siihen pitkään vankeuteen, joka edeltää lopullista kapinaa. It is allied with material nature and with the mother of forms. Se on yhdistynyt materiaaliseen luontoon ja muotojen äitiin. Just as the other gate, Capricorn, is allied with spirit, the father of all that is. Aivan kuten toinen portti, Kauris on yhdistynyt henkeen, kaiken isään, joka on. In this sign lies hid the whole problem of the law of rebirth. Tässä merkissä lepää kätkettynä jälleen syntymisen lain koko ongelma. And so we are pushed into the incarnational cycles. Ja niin meidät työnnetään suuren inkarnaatioiden sykliin. DK is pointing out that it is important us to think about the incarnation and rebirth. DK sanoi, että on tärkeää meidän pohdiskella inkarnaatioita ja uudelleen syntymistä. Do you have any memory or some kind of reflections that you could remember? What were your ideas or what was your purpose for this incarnation? Luuletko, että sinulla on jotakin kuvaa, miksi tulit tähän inkarnaatioon? Let us contemplate our journey into this incarnation. Pohdiskelkaamme nyt tätä meidän tänne tuloamme, tätä inkarnaatiota. And trying to sense that gate of Cancer ja tuntea tuo ravun portti. Not in that sense that we would be Cancer. Every one of us, some has very strong this energy. Joillakin tämä energia on voimakasta, mutta meidän ei tarvitse olla syntynyt rapuun. But as a principle, every time when we incarnate, we come into the realm of Cancer, the watery realm. Mutta aina kun tulemme inkarnaation, me tulemme vetiseen maailmaan. And to this idea of form ja aineen muodon maailmaan. Runotarvasta syntynyt haavelaiva tuonen laineilla, mikä on
Toiseen maailmaan rakkaudettomuuteen kävelin aaltojen alle ja sain ainiaksi sinne hukuttaa lauluni muiden laulamaan. Valitsin yhten meren ja oudon veneen, joka souti mut pois. Sari rakastaa elämän leskeään, satojen merien näkijää. Can we catch something about our immortal soul? Pystymmekö millään lailla saavuttamaan jotakin meidän kuolemattomasta sielustamme? Cancer is one of the arms of the cardinal cross. Rapu on yksi kardinaaliristin sakaroista. From esoteric astrology, DK says, esoterisessa astrologiassa mestari DK sanoo, the four arms of the cardinal cross. This accounts for our difficulty in understanding the real nature of its influence. Kardinaaliristin 4 käsivartta selittää vaikeutemme ymmärtää sen vaikutuksen todellinen luonne. The significance of the energies working out into our solar system through the medium of the four arms of this cross. Aurinkokuntaamme saapuvien energioiden merkityksen ristin käsivarsien kautta. Or from the four constellations, Aries, Cancer, Libra and Capricorn can be summed up in the four words. Tai 4 konstellaatiosta, Oinaasta, Ravusta, Vaasta ja Kauriista voidaan summata 4 sanalla. And this is important for us to remember. Nämä on tärkeitä asioita meidän muistaa. Creation, manifestation, legislation and initiation. Luominen, manifestaatio, lainsäätäminen ja vihkimys. Having given you these words, their very scope and meaning made it hard for you to understand. Näiden teille annettujen sanojen todellinen ulottuvuus ja merkitys on teidän hyvin vaikea ymmärtää. But let us them affect our consciousness, mutta annetaan näiden sanojen vaikuttaa tietoisuudessamme. Creation,
manifestation, legislation, lainsäätäminen, and initiation, vihkimys. Cosmically they mean the activity of deity when spirit and matter are brought into a definite relationship. Kosmisesti ne tarkoittavat jumaluuden aktiviteettia, kun henki ja aine on saatettu tiettyyn suhteeseen. And under divine purpose, produce that fusion of living energies. Kun jumalallinen tarkoitus luo tämän elävien energioiden yhtymisen. What is fusion of living energies? Mikä on elävien energioiden fuusio? Which will be adequately potent in time and space to bring that purpose to its desired consummation, joka on riittävän voimakas ajassa ja paikassa saattamaan tuon tarkoituksen haluttuun täyttymykseen. This is creation or Aries in activity. Ja tämä on oinas, luominen, oinaan toimintaa. Portarum
They mean also the objective appearing of the thought form which God has thus created. Ne tarkoittavat myös sen ajatusmuodon objektiivista ilmestymistä, jonka Jumala on täten luonut. And in which is embodied his desire, his will, his purpose, his plan. Jossa konkretisoituu hänen halunsa, hänen tahtonsa, hänen tarkoituksensa ja hänen suunnitelmansa. This is manifestation or cancer in activity. Tämä on manifestoituminen taikka rapu toiminnassa. They mean again the working out of the plan under spiritual and natural law, which is evolutionary in expression. Ne tarkoittavat taas suunnitelman toimeenpanemista sen henkisen ja luonnollisen lain mukaisesti, joka ilmentyy evoluutiossa. This is the goal of evolution, and its expression and is steadily revealing the nature of God. Tämä on evoluution päämäärä ja sen ilmennys, ja se paljastaa vakaasti Jumalan luonnon. For the laws under which this solar system of ours is governed are expressions of God's quality and character. Sillä lait, joiden mukaisesti tätä meidän aurinkokuuntamme hallitaan, ovat ilmaisu Jumalan ominaisuudesta ja sen luonteesta. This is legislation or Libra in activity. Tämä on lain säätäminen, vaan toiminta. They mean finally the processes of initiation wherein step by step and stage by stage, under law and through the method of gained experience, whilst in manifestation, the creative plan is realized in consciousness. Ja ne tarkoittavat lopulta vihkimysprosessia. Lainmukaisesti ja saavutetun kokemuksen metodien avulla, kun taas manifestaatiossa luova suunnitelma realisoidaan tietoisuuteen.
The unfoldment of the plan is thus carried forward through a progress series of beginnings, of manifestations, and of consummations. Suunnitelman paljastaminen toteutetaan etenevän sarjan alkuja, manifestoimisia ja päättämisten avulla. All relative in nature but leading to an absolute consummation. Kaikki suhteellisia luonteeltaan, mutta johtaen absoluuttiseen täyttymykseen. And this is initiation or activity of Capricorn. Ja tämä on vihkimys kaudin toimintaa. All this is on a somewhat vast and incomprehensible scale as far as the human understanding is concerned. Kaikki tämä on jokseenkin laajaa ja jokseenkin käsittämättömän mittakaavaa, mitä tulee ihmisen ymmärrykseen. But consciousness and understanding of the larger purpose which lies behind the more exoteric intent of the unfoldment of the consciousness in this solar system, in the planet and in man. Mutta suuremman tarkoituksen tiedostamista ja ymmärtämistä, joka on tietoisuuden paljastumista ulkoisemman tarkoituksen takana, tässä aurinkokunnassa, planeetalla ja ihmisessä. It has to be grasped eventually towards the final stages of the evolutionary process, kun ymmärretään lopulta evoluutioprosessin loppuvaiheita vastaan. And reflect on your chart, these 4 signs, how you could find. Ajattele omalla kartallasi, kuinka nämä merkit sijoittuvat. If you can do that, jos pystyt sen tekemään, where you could find the little thread of creation, mistä voit löytää pienen hännän luomisesta, or manifestation, manifestoimisesta, legislation, lain mukaan tulemisesta, or initiation, taikka initiaatiosta. When this understanding unfolds, then man becomes an initiate. Kun ymmärrys syntyy, ihmisestä tulee vihitty.
vacates his position upon the fixed cross, and begins the relatively slow process of mounting the cardinal cross. Jättää paikkansa kiinteällä ristillä ja aloittaa suhteellisen hitaan kiipeämisen prosessin kardinaaliristille. How would this, in practical terms, show in our lives? Mitenkä tämä käytännön tasolla oikeasti tapahtuu omassa elämässämme? Maybe, and of course, in very practical ways, we have all our strength focused upon the fixed cross. Ja tietysti me olemme kaiken voimamme jättäneet kiinteälle ristille. But in our creative imagination and using sensitivity, let us try to get something, what might be. The quality upon the cardinal cross, tuo laatu kardinaaliristillä. In larger scale it affects at this time when we have the Cancer energy. Nyt suuremmassa mittakaavassa se tapahtuu, kun meillä on nämä ravun energiat. Then he becomes a cooperator in the great creative process and purpose. Silloin hän tulee yhteistyöntekijäksi suuressa luovassa prosessissa ja tarkoituksessa. He begins to create his own body of expression upon the cardinal cross. Hän aloittaa luomaan omaa ilmentymisen kehoa kardinaaliristillä. Imagine in your creative imagination while we are reading the text of Tibetan. Samalla visualisoi, kun luemme tiibettiläisen tekstiä. The impulse of Aries begins to appear to him. Oinaan impulssi alkaa ilmentyä hänessä. As yet he understands it not, vaikkakaan he ei vielä ymmärrä sitä. And keep your focus upon your Aries, wherever it is situated on your horoscope. Pidä mielessäsi Oinas, millä tahansa kohdalla se on kartalla. He manifests consciously in the world that which he intends to carry forward, and Cancer then reveals to him its secret. Hän manifestoi tietoisesti maailmassa sitä, mitä hän aikoo viedä eteenpäin, ja näin rapu paljastaa hänelle sen salaisuuden. He becomes his own legislator, ruling his conduct wisely. Hänestä tulee oma lainsäätäjä, controlling his impulses intellectually, and then Libra enables him to balance the material and the spiritual law. Kontrolloiden impulssejaan älykkäästi, ja näin vaaka antaa hänelle kyvyn panna tasapainoon
materiaalisen ja henkisen lain. When he has done all this, he discovers himself ready to enter into new and deeper experiments. Kun hän on tehnyt kaiken tämän, hän huomaa olevansa valmis astumaan uusiin ja syvempiin kokeiluihin. And as a participator in the divine plan, and as a cooperator in the divine purpose, osallisena jumalallisessa suunnitelmassa ja jumalallisessa tarkoituksessa. He then becomes his own initiator. Ja niin hänestä tulee hänen oma vihkijänsä, and thus ready to take initiation. Ja näin on hän valmis ottamaan vihkimyksen. Such are the paradoxes of the spiritual life. Sellaisia ovat henkisen elämän paradoksit. But the secret of the cardinal cross is revealed only to the man who has mounted the fixed cross and gone through its fourfold experience. Kardinaaliristin salaisuudet paljastetaan vain ihmiselle, joka on kiivennyt kiinteälle ristille ja läpikäynyt sen nelinkertaisen kokemuksen. It is not possible to say more than what I have said. Ei ole mahdollista sanoa enempää kuin mitä olen sanonut. In this sign in Cancer lies hid the whole problem of the law of rebirth. Tässä merkissä lepää kätkettynä jälleen syntymisen koko lain ongelma. Reincarnation is implicit in the manifested universe. Jälleen syntyminen on sisältyneenä manifestoituneessa universumissa and is a basic and fundamental theme underlying systemic pulsation ja on perusteema systeemisen syklinnän takana. Cancer being concerned primarily with the world of causes. Rapu liittyen etupäässä syiden maailmaan. It is only the initiated disciple who can fathom the true meaning of these zodiacal influences. Vain vihitty oppilas voi päästä selville näiden zodiakin vaikutusten todellisesta merkityksestä, as they pulsate throughout the manifested universe, kun ne sykkivät kautta manifestoituneen universumin. Because they are primarily the expression of spirit or life, more than of soul or body, koska ne ovat alkujaan hengen tai elämän ilmentymisiä, enemmän kuin sielun tai ruumiin.
until after the third initiation, as you have oft been told, there is little to be known or said about that mysterious essence which is divinity in motion. Kolmannen vihkimyksen jälkeen, kuten on kerrottu, on vain vähän tiedettävää tai sanottavaa tuosta mysteerisestä esenssistä, jossa jumaluus on liikkeessä. Let us contemplate this fascinating idea, mysterious essence, which is divinity in motion. Pohdiskelen nyt tuota upeaa lausetta, mysteerinen essenssi, jossa on jumaluus liikkeessä. When you read these keynotes of cancer, kun luet Ravon avainajatuksia, it can be expressed in the biblical phrase, "The Spirit of God moved upon the face of the waters." Se voidaan ilmaista Raamatun lauseella, ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. Does it in reality mean anything specific to you? Tarkoittaako se todella yhtään mitään erityistä teille? The Spirit of God moved upon the face of the waters, ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. In Cancer, God breathed into man's nostrils the breath of life, and man became a living soul. Ravussa Jumala hengitti ihmisen sieraimiin elämän hengen, ja ihmisestä tuli elävä sielu. What is a living soul? Mikä on elävä sielu?
Can you touch your living soul? Voitko koskettaa elävää sieluasi? Do we truly live? Elämmekö me todella? In cancer, God breathed into man's nostrils the breath of life, and man became a living soul. Ravussa Jumala hengitti ihmisen sieraimiin elämän hengen, ja ihmisestä tuli elävä sielu. In these words you have established the relation which exists in the mind of God between spirit, the breath of life, the soul, consciousness, and man, the form. Näissä sanoissa olet rakentanut suhteen, joka on Jumalan mielessä, hengen, elämän hengen, sielun, tietoisuuden ja ihmisen muodon välillä. Does that statement convey an intelligible concept to your mind? Johtaako se ilmaisu ymmärrettävään konseptiin mielessäsi? Hold your consciousness with a breath of life. Ylläpidä tietoisuutesi elämän hengessä. Which this great cross of a cardinal cross directs us, johonka kardinaaliristi meidät johtaa. In Capricorn, the sign of initiation, the basic triplicity begins to return to the earlier state of the breath of spirit. Ja Kauriissa, vihkimyksen merkissä, tuo perus kolminaisuus alkaa kääntyä takaisin alkuperäiseen asemaansa, hengen henkäykseen. The secret, so-called, of the cardinal cross is the secret of life itself.
niin kutsuttu salaisuus, kardinaaliristin, on itse asiassa koko elämän salaisuus. Just as that the fixed cross is that of the soul, kuten kiinteä risti on sielun mysteeri, or self-conscious entity, itsetietoisen olennon, whilst the mutable cross holds hid the mystery of form, kun taas muuntuva risti ylläpitää muodon mysteeriä. In these words you have the key to the secret of manifestation as a whole. Ja näihin sanoihin liittyy manifestaation salaisuus kokonaisuudessaan. Let us contemplate upon the secret of life itself ja pohdiskelemme elämän salaisuutta. And you will see, therefore, why the cardinal cross is so mysterious. Ja näet, minkä tähden kardinaaliristi on niin mysteerinen. Also why both Cancer and Capricorn are so little understood by modern astrology. Ja miksi kaurista ja rapua ei ymmärretä oikeassa modernissa astrologiassa. Why it is so that in the last analysis only the initiated sons of God can grasp the significance of the four signs which comprise the cardinal cross. Ja vain Jumalan pojat, vihityt pojat, voivat ymmärtää 4 merkin merkityksen kardinaaliristillä. And understand the relation which exists between the four major divine energies, which pouring through the four arms of this cross, ja niiden suhteita, jotka muodostuvat noiden 4 jumalallisen energian välillä, jotka kulkevat tämän ristin kautta. Produce the vortex of force, jotka muodostavat voiman vortexin, a synthetic force, which constitutes that pool of pure fiery light, through which all those who take the higher initiations must eventually pass, joka muodostaa tulisen valon puhtaan lähteen, jonka kautta kaikki korkeammat vihityt täytyvät kulkeva. Those taking the first 2 initiations must tread the path as it passes through the burning ground, ja 2 alemman vihkimyksen läpikäyvät joutuvat kulkemaan palavan maan kautta. But those taking the high initiations have to plunge into the sea or pool
of fire, which is essentially the fire of God. Mutta korkeammissa vihkimyksissä täytyy hypätä tulen lähteeseen, joka on ytimeltään Jumalan tulta. Contemplate the pool of pure fiery light. Pohdi puhdasta tulista valoa. Neptune is the high ruler of Cancer on esoteric and hierarchical level. Neptunus on korkea ravunhallitsija esoteerisesti ja hierarkisesti. Neptune is also indicating the Christ. Neptunus kertoo myös meille Kristuksesta. In Cancer, the Christ can be said that he is hidden. Ravussa voimme sanoa, että Kristus on kätkettynä. Let us contemplate now the past month. Pohdiskelen nyt tuota mennyttä kuukautta. And make a synthesis in your mind. Ja tee synteesi menneestä kuukaudesta. What did you learn? Mitä opit? In Cancer, we try to reach the height of intuition. Ravussa pyrimme saamaan kiinni intuition kauriin. So use these energies, very sensitive energies, and try to understand the life
which is pulsating throughout the time. Pyrit tunnistamaan elämä, joka kulkee ajan läpi. And is also directing you, even though we are unconscious of that. Ja johtaa sinua, vaikka olemme tälle tiedostamattomia. So what was the life teaching during the past month from full moon in Gemini to this full moon? Mitä opit? Mitä elämä opetti tämän kuukauden, kaksosten kuukaudesta, täydestä kuusta tähän kuukauteen? Let us align with the hierarchy of the Christ. Virittäydy nyt Kristuksen hierarkiaan. For the masses, the hierarchy is unknown and hidden. Massoille hierarkia on vielä tunnistamaton ja kätketty. But we align with the veiled Christ. Mutta me virittäydymme kätkettyyn Kristukseen. The living Christ. Elävään Kristukseen. And we salute within our hearts the masters. Ja tervehdimme sydämissämme mestareita. We salute in gratitude the Master Decay who has been giving us this amazing teaching. Sydämissämme tervehdimme mestari DK:ta, joka on antanut meille mahtavan opetuksen. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä.
We salute the Master in the heart. Tervehdimme mestaria sydämessämme. Master Moria, Mestari Moria. Master Kutumi. Master Paul the Venetian, Mestari Paul Venetsialainen. Master Seraphis Bey. Master Hilarion. Master Jesus. And the unnamed 7-3 Johan, nimeämätön 7. sätin Johan. The Bodhisattva, Manu and Mahachohan. Our Father in Shambhala. Isämme Shambhalassa Sanat Kumara. And our Mother, the Holy Spirit, ja äitimme, Pyhä Henki. We align with the work and the labor in cancer. Me seuraamme ravun työtä and we try to follow the high of intuition ja pyrimme virittäytymään intuitujen kauriiseen, which leads us then into the sun, ja joka johtaa meidät aurinkoon. And we go into silence ja aloitamme hiljaisuuden.
The Spirit of God moved upon the face of the waters, ja Jumalan henki liikkui vetten päällä. Happy full moon in Cancer. Oikein ihanaa täyttä kuuta tässä ravussa. So now we have the sacred time of Cancer full moon, which is very important for the whole humanity. Ja nyt meillä on tuo ravun täysikuu ja tämän ravun täydenkuun pyhä aika. So let us try to hold our work together, the inner work, inner standing. Pyrkikäämme pitämään sisäistä yhteistyötä näiden pyhinpäivien aikana. Let us consciously gather together. Kokoontukaamme tietoisesti yhteen. Let us focus upon the discipleship mass, the new group of servers. Virittäytykäämme tuohon oppiluusmassaan, uuteen maailman palvelijoiden ryhmään. We also try to understand this pool of pure fire. Pyrimme myös jollakin lailla ymmärtämään tuota puhtaan todellisen tulen lähdettä, through which the true initiates must walk and pass through. Pyrkikäämme ymmärtämään, mikä tuo on. We have to plunge into the sea or pool of fire. Meidän täytyy hypätä tuohon tuleen mereen. Let us go deeper into this energy of fire, which is essentially the fire of God. Ja hypätkäämme yhä syvemmälle tuohon tuleen, joka on itse asiassa Jumalan tulta. We transform ourselves from the burning ground into the pool or sea of fire. Ja me transformoidumme palavan maan tilasta into the sea, tuohon tuleen mereen. And of course this is related to the higher initiations, but we can still contemplate that. Ja tietysti tämä liittyy korkeampaan ja korkeampiin vihkimyksiin, mutta voimme siitä huolimatta virittäytyä tuohon. Which is the vortex of force. Se on voiman vorteksi. A synthetic force, synteettinen voima.
Let us also remember that cancer relates us with John the Baptist. Muistakaamme, että rapu liittää meidät Johannes Kastajaan. And now, half a year of this, we have the birth of the Christ or Jesus, ja puolen vuoden päästä meillä on Jeesuksen syntymä. These two cousins who were growing together, ja nämä kaksi serkkua, jotka kasvoivat yhdessä. And this year when we had the festival week of the New Group of World Servers is very meaningful for all of us. This is the last New Group of World Servers festival week when we think about the time of the Forerunner. Ja tämä on itse asiassa viimeinen festivaalijuhlaviikko, uuden maailmanpalvelijoiden juhlaviikko edelläkävijöiden ajan aikana. That's why it is very, very important. And also, I hope we all are becoming all the time more and more aware in our spiritual work. Ja toivon, että me kaikki tulemme yhä vain koko ajan selkeämmäksi meidän henkisessä työssämme. I built the lighted house and therein dwell. Minä rakennan valotalon ja siellä asun. So our important job in this group of the world servers, we need to build the human lighted house, the human egoic lotus. Ja meidän tulee ryhmänä rakentaa ihmiskunnan ekoista lootusta. So let us all, during this time of the cancer, remember every day that we have been sent here to build consciously. Ja muistakaamme näiden ravun ajan sisällä, kuinka meidät on lähetetty kaikki tietoisesti työskentelemään ihmiskunnan todellisen kodin puolesta. And for that we will sound the great invocation. Ja tuon me lausumme suuren invokaation as blessing to the whole humanity, siunaukseksi koko ihmiskunnalle. Lord.
I'm sorry, they almost slipped the next song. Olin pahoillani. Melkein tuli tuo seuraava kappale. So dearest friends, we have reached the end. Nyt rakkaat ystävät, olemme saavuttaneet tämän mietiskelyn lopun. We wish you beautiful Cancer full moon sacred time. Toivotamme teille oikein ihanaa täydenkuun aikaa kaikille. If there are some Blue Rose members, we will continue our sacred pentagram approach. Ja jos on sinisen ruusun ryhmän jäseniä, jatkamme tuota pyhän pentagrammin prosessia. It is very important for us to learn to work with the full moons. On erittäin tärkeää, että opimme työskentelemään täydenkuiden hetkinä. That we realize that is absolutely a very important approach to divinity, to deity. On erittäin tärkeää huomioida, että täydenkuun aikana pystymme lähestymään jumalallisuutta. It is the coming science of approaches. Se on myös tulevaa tieteenlaji, lähestymisten tieteiden. And that means that because humanity is rising now, and that what we understand in Cancer, that we are building strongly the egoic lotus and our inner real home, and in a home building the lotus where we are supposed to have the chalice of consciousness, how we are holding the inner life. That's why it's so important that we are doing that work well. On erittäin tärkeää, että teemme tuon työn hyvin, koska siellä sisäisyydessä, mentaalisella tasolla sitten lepää meidän tietoisuutemme. The next song is a Finnish song, and it is telling about how to break the shell, but not to break the being or the incarnated part of us. Seuraava laulu on suomalainen, joka kertoo kuoren särkemisestä, mutta ei sen ihmisen särkemisestä. So even though it is Finnish, you can think about that this is a time that we are breaking the shell of the past and its imprisonment, but we are not breaking the inner virgin being. We are supporting that. Julistakaamme kaikki sitä, että me rikomme tuon vanhan menneisyyden kuoren, jonka tulee mennä, mutta olemme kuitenkin tukena sen sisäisen herkän olennon. So namaste, lots of love and blessings to everybody from Finland. Ja nyt namaste täältä etelästä, oikein hyvää yötä kaikille, paljon rakkautta ja siunauksia. Voimaton maa, sun veisi mukanaan. Mä missä lienenkin, niin tulen takaisin. Sun rinnallasi on, yön pedot kaikotkoon. Sillä en sun särkyä anna mä en. Niin katoava
sillä en sun särkyä anna mä en. Niin katoavaa on voimat ihmisen, vain tuuli puhaltaa ja kuoren hajottaa. Mutta en sun särkyä anna mä en. Et ole vahva, et yön varjoon pakene, mut seurasi sun jään, en päästä lähtemään. Viel aamu sarastaa, se haavut karkottaa, sillä en sun särkyä anna mä en. Niin katoavaa on voimat ihmisen, vain tuuli puhaltaa ja kuoren hajottaa. Mutta